Kinkku. Hei, joulupöydän kunkku. Mulla on tässä Tammisen kotimaista harmaan suolattua viljapossun pikkukinkkua. 2,5 kiloa. Tää on aika helppo teille kaikille valmistaa, koska ei tarvitse muuta kuin heittää uuniin. Ja uunin lämpötila. Kerrataan ne nyt vielä. 170 astetta alkuun, noin puoli tunti. Sen jälkeen tiputetaan se 120 ja annetaan sille aikaa noin pari tuntia. Mutta kun jokainen uuni on kuitenkin vähän erilainen, niin varmuuden vuoksi heitetään siihen lämpömittari ja otetaan pois siinä vaiheessa, kun se on 70 astetta. Silloin ruvetaan olemaan aika hyvä. Se nousee kuitenkin 2-3 astetta vielä ja silloin tää kaveri on valmis. No, nyt on kinkku uunista ulos. 70 astetta. Näyttää ihan hyvältä. Ja nyt alkaa varsinainen tuunaus. Elikkä me otetaan tosta verkko irti. Sen jälkeen jotkut haluaa ottaa vähän tätä nahkaa pois, jos on oikein paljon. Ja nyt on monta koulukuntaa. Halutaanko sinappihuntu päälle ja vähän siihen jotain korppujauhoa? Halutaanko neilikoita? Mä ajattelin tehdä tällä kertaa vähän erilaisen. Mä teen sen kanssa viikunahillokkeen. Ja mun mielestä aina kinkun tuo liemi kannattaa säilyttää. Siitä saa todella hyvän kastikkeen. Ja kermanen kastike. Vähän voi laittaa sinappia, rosepippuria, rosmariinia. Mutta perinteet kuitenkin kunniaa. Me tullaan tarjoilemaan se sinapin kanssa. Ainoastaan uutena lisäkkeenä tällä kertaa tehdään tommonen viikunahilloke. Mä uskon, että se sopii tällaiseen talviseen henkeen tosi kivasti.